Päivää, Marofakin katsojat. En huomannut, että olette siinä. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Torstai. Joo. Mä oon ketsä luottanut kesän tuulen jäätäviin tuotteisiin, kuten jäätelö. Ja yksi erityinen jäätelö, mikä on ollut aina lähellä mun sydäntä, on toi Mars. Jäätelö patukka. Ja nyt mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidlön ja ostan sieltä Mars. Not six, but nine pack. Ja kuinkas kävi? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, mitkä ostin. Leipää. Ketsuppia. Kaksi kappaletta instant clingy nuudeleita. Kana. Sitten palautumme pakaste altaalle. Löytyikö? Marsjäätelö patukoita. Lävittu ei! Saatana perkele, mä olin saunut Mars-säätelöitä! Mä oon 8 kilometriä! Ja mä ajoin, ja mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää mitään järkeä missään? Mars-säätelö pätivät 30! Vitun Snickers, näitte voi edes syödä! Vittu! Mistä mä saan mun Mars-säätelöitä? Äiti! 6 Mars-säätelöä. Muuten ei hyvä heilu. Vittu! Mars-säätelö! Mars-säätelö! Lasse! Lasse! Kerro, mitä nää on sun mielestä? No ei ainakaan Mars-säätelö. No vittu ei! Oh!